Ja morjesta taas. Elikkä mie tossa kokeilin tuota näppistä ja tulin siihen tulokseen, että nää kaksi näppäintä, mitä mie ajattelinkin. Nää kaksi näppäintä tässä. Niin, näistä mistä puuttuu ne, mitä me ajattelet, että siellä pitää olla ne kumit. Niin muuten näppäimistä toimi täydellisesti. Anteeksi, kun en sitä videoa ottanut vielä. Enkä varmaan sitten otakaan, tai otan ehkä, riippuu vähän. Niistä puuttuu ne kumit, mitkä pitäisi ottaa kontakti sinne levyyn, ja minä en löydä niitä kumeja, en mistä. Me yritin ehtiä koko huone ympärissä ja ylipäätään missä me on tämän kanssa pyörinyt ja en löydä. No, me kokeilin tuommoisesta vanhemmasta näppäimistöstä ottaa, jos löytyisi sopivat kumit sinne alle. Jos saisi toimimaan ne napit silleen. Niin kaksi eniten minun ärsyttää purkkaa tää uudesta. No nyt me etin sen, että uuden sopivan pään tähän pärrään, niin vähän nopeampaa on tää purkaminen. Tosiaan tuossa tuommoinen vanhempi näppäimistö, jolla joka on vielä sillä PS2. Onko se näppäimistössäkin PS2-liitin? Kai se on. Siinä taisi ollakin kaikki ruuit. Tän rupeen repimään ihan. Noin nopeita se oli purkko. Uunikkaasti. Sepä on siinä auki ja sitä ei tosiaan. Tähän löytänyt sitä, mikä tässä pitäisi olla se. Toisella puolella se oli paikallaan näissä näpeissä, mutta tällä puolella ei ollut paikalla. Eikä se oo tässä missä päällä, mie en ainakaan huomaa, että se olisi tähän mihinkään livennyt. Ja tämähän mulla oli irti tää koko homme, eli mie yritin ehtiä sitä palikkaa, vaan mie en löytänyt. Niin otetaan tämä toinen näppäimistö auki ja no, sitten on tämmöisiä reikiä, mihin ei sovi koko vekootin. Tästä he on näköjään ajan saatossa katkenut molemmat nuo. Ja tää on ihan parilla ruuvilla, muutamalla ruuvilla vaan kiinni verrattuna tuohon toiseen näppiksi, joka on kiinni varmaan 20 ruuvilla. Niin onneksi sitä ei tarvi tuo enempää purkkaa, että mä lähtin näin helposti auki. Ja pikanappien takkaan löytyisi tämmöiset pienet painonapit, mutta nää ei maha riittää. Tai nää on itse asiassa varmaan vähän liian pienet näihin. Joo, ei tule toimimaan näille. Tää on ihan
roskikseen menevää tavaraa kuitenkin. Niitä meni johtopoikkia. Elikäs. No sit me pitää ottaa tota... Hetkinen. Toimiskohan se, jos lats ihan vaan... Se ei sen... Tarviiko se tota... Tarviiko se niihin tota... Kyllä se muuten tarvii jää kontaktipinnan, niin... Eli tota, se tarkoittaa sitä, että... Onko tää tota... No tämähän on siis kaksiosainen tämä... Tää lähtee näin tästä ja tätä ei enää tarvita. Eli tästä nyt pitäisi leikata saksilla. Sopiva. Pitää ensin katsoa tästä, että männöökö nää etes näihin. Tuon sovi kyllä menemään sille, että sen pitäisi toimi. En oo ihan sataa varma kyllä. Tuo toinen ei välttämättä kyllä toimi, siinä on isompi tuo. Se ei paina tuota. Ellei ne tule tuonne yläossa, eikä näihin reikki. Pitäisköhän ihan hupana, ota haan. Siis elikkä... Hetkinen. Niin ei niissä oo mitään pintoja, että ne... Ottais kontakti. Se tulee se kontakti sitten. Mutta kun näissäkin... Niin no siinä on se välissä se... Paitsi että... Ei, kun kyllähän se muuten pitäisi toimia ihan... Siinähän on kolme näitä päällekkäin. On tuo alin siitti. Sitten on tuo välikappale ja sitten on päällikappale. Kyllä. Silloin sen pitäisi toimia ihan tuota, kun on vaan tuota, jotkut siinä päällä. Se minun pitää vaan katsoa. Niin, ne on täällä alempana ne napit. Elikkä ne nämä yläosat tässä, nämä sinisten, nämä yläosat ottaa kiinni niihin nappeihin. Joo. Nyt pitäisi vaan keksiä, että millä me saan nämä itse napit tuota... Silloinhan se itse asiassa onnistuu näillä pikkunapeilla itsehän. Ja silloin me pystyn itse asiassa tekemään tota... Hetki pieni mekä. Itse asiassa me otan kameran mukaan. Ja tota... Sakset tuosta. Ja siihen tehdään sopiva. Sopivat napit, kun kerran se hävisi. Ja mie en tiedä, onko se niin läpinäkyvä, että mie en vaan yksinkertaisesti näe sitä. Yksi ruuvi on tuossa, mutta se on tuosta toista näppyksestä, mitä me ei tarvita ennen. Itse kun ei ole, tota, en ole aikaiseksi saanut hommattua tripodia. Mistähän kohti se... Onko ne miten lähekkään? Menisikö se ihan... Se muuten se itse asiassa menisi ihan suoraan tota, kahden tuommoisen väli, missä on molemmin puoli. Eli tuosta leikattaan poikki ja sitten tuosta nämä aluksi. Ainahan kannattaa ottaa isompi pala, koska sitä voi aina pienentää. Tämä tulisi niinku tuohon keskelle.
Elikkä pikkusen otetaan tältä puolelta poikkeen. Nämä on tuolla näppäimistön välissä vielä. Pikkusen pitää ottaa näin päin poikkeen. Ihan molemmin puolin sopii ottaa aika reilustikin. Ja taas kahto. Nyt pitäis vaan tietää, että napit on niinku nuilla kohdilla. Näinikkästi. Nyt se periaatteessa sopisi jo olemaan siinä. Vielä pitää ottaa poikkeen paloja. Nyt se on siinä, mutta pitäis tuossa nyt niinku kohillaan. Mitenkäs se toinen? Siinä on toinen on tuossa. Ja onko siinä keskellä vaan yksi tappi? On. Hetkinen. Tuossa niinku kohillaan tuossa. Onko tuo kohillaan tuossa? Kyllä se muuten on. Saisinkohan me tällä tavallaan niinku tehty pienet reiäalut tuohon, että tietäisin missä kohdassa ne on suunnilleen ne nystyrät, että se jäisi kiinni niihin. Vitsi kun lipsu. No. Näkyisikö sinne jonkin sortin merkki? Kyllä sinä itse asiassa näkyy. Vähän siihen. Kokeillaan saa siihen. No siitä tuli aika iso halakkima. Missä kohti se toinen on? Se ihan tuossa. Tuossa. Noinikkaasti. Ja se viimeinen se ei otakka siihen, kun tää on vähän erilainen. Sepä meni. Mitäs tuo toinen? Kyllähän se siihen männä, mutta eihän se siinä pysy. Pitää tehdä vähän kaventaa tätä vielä. Ja noista reiistä pitäisi saada siliämmät. Koska on tällä sitä. Nyt se halakasi ihan kunnolla. Sillä on mitään merkitystä, kun kuumaliima puikkojakkaan mulla ei oo, niin on hirmu vaikea tehdä kuumaliimallakaan mitään, kun sitä ei ole. Pistoli löytyy kyllä, mutta kyllä se siinä nyt pysyy, mutta mie en tiedä, ottaako nuo kiinni. Mie voin kokeilla varovasti. No, mie vielä näytän. Elikkä siinä on nyt tuommoinen viritys. Pitäisi olla aika lähelle niiden nappien kohdalla.
Sitten mennään kohta kokeilemaan tuossa koneella sitä. Nyt ensin yritän saada sen tuntumma etes siitä, että se ottaa johonkin kiinni. Aina tuo uspipioha tipahtaa tuolta. Kyllä ne toimii toimivilta napeilta nyt. Kyllä ne tuntuu nyt toimivilta napeilta. Mie en lyö täältä etes ruuviloihin. Lähdetään kokeilemaan. Toimiiko se? Ja tuota... Tuo on tuo kamera ja... Anteeksi. Konnan kamera poikki ja... Lyvä näppi sissä ja... Katohan siihen. No, me ota kameran tähän, niin... Näppäin valot, himmeet ja kirkkaat, toimii, mutta ei taas tarkenna, toimii, no se ei ollut iso homma korjata, palattaa vielä tuonne ja tota ei kun tätä tavaraa liikkaa kunhan nyt vaan kyllä sen pitäis pysyä siellä jos ei pysy niin pitää seuraavan projektin niin lyö tota seuraavan kerran tota niin nuo kuumaliimalla tai pikaliimaa käy ostamassa ja sillä täppäillä kiinni, että... Ja näitä ruuveja on ihan homona. Laskettaa ihan hupina. 2 3 4 5 6 7 Tuossa toisessa oli 6 ruuvia. 8 No voi vittu. 9 10 11 12 13 14 15 16
17. Että vielä tänne on varmasti kiinni. Nyt meillä on kaikki näppäimet toiminnassa ja toimiva näppäimistä. Joka tulee tuonne servun kaveriksi ja sillä lailla, että se ei ollut iso homma korjata. Ja eipä mulla sen kummosempaa. Jatketaan projekteja ja älkää heittäkö tavaraa pois, korjatkaa se. Näppäimisten päälle se onnistutti ottaa kaatamaan, niin suuri osa näppäimistä sitä kestää sen. Et se ei ole kuin purkka, palasi ja pestä. Niin kuin tämä. Kalliimman luokan G11 Logitech. Pura, pese, kassa. No, siitä nyt hävisi osa, en tiedä minne, mutta kuitenkin. Ja se korjattiin heti. Mut kiitos, jos jaksoit kahtoa ja jos haluat lisää korjausvideoita ja tämmösiä, niin tykkää, laita kommentti ja tilaa kanava, jos haluat. Ja tämmösiä projekteja on tulossa paljonkin enemmän. Kiitos osallistumisesta. Morjens.